tyypit? Moi tyypit. Me ollaan jo isossa huoneessa. Niin, mennään nyt meidän huoneen ja tänään Matti on tässä videossa, koska se on se kaveri, jonka... Joo, vaikka ovi on rikki, vaikka... Ei kuule sua, Alex, täältä. Niin, ja tilatkaa kanavan, laikatkaa ja let's get it right into show. Okei, mä en tiedä tätä peliä, mutta Alex tietää. No ainakin minä tiedän. Ehkä jotain monta vuotta, en mä tiedä. Ehkä ei ollut Fitness niin Club. Niin, joku väitti, sitten pitää tehdä töitä. Ja tää ei show. Eli tää on mun peli elää. Eli minä saan tätä. Koska tää on mun peli. But wait a minute, mitä mä siin pelaan? Ai niin, se on se onkin, mä no, emme voimme sitten. Mitä me voimme pelata, jos... Roblox. Roblox, vuorotellen. Joo, vuorotellen. Joo, mut ei niin kauan. Joo. Niin, koska... Hei, mennäänkö ylös tonne sökyyn? Mennäänkö? No, mä en mene. No, en tiedä. Onks sulla vaan yksi kaveri? Ei niin paljon. Niin, vaikka se vähän glitchaa, no mä en tiedä kuka tuo tyyppi on tuo. Tässä on mies. Niin paljon tyyppiä! Niin. Mitä me voimme pelata? Mä tiedän jo. Ei tylsiä pelejä. Ei tylsiä, ei se oo tylsää. Niin, en mä halua mitään tyhmää tylsää. Mä haluan mitään tyhmää tylsää. Ai. Miksi mä voin tehdä kot? Ai! Noniin, jos kuolee 4 kertaa, niin sitten häviää. Miten niin 4 kertaa, kun meillä on vaan 2 tää, eli... Meillä on 4 elävää. Joo, koska 2 plus 4. No niin. No niin, beta. No niin, tässä on Alexiskin, niin ei muun, mutta se on tosi hieno. Niin, koska mulla oli joskus aika paljon rahaa kuitenkin. Mitä? Sä oon vaan ostanut tän. Niin, koska mulla ei oo mitään muuta ostaa sitten. Okei, mulla on enemmän. Häh? Taas. Joskus me kokeiltiin, joskus mä kokeillut ja mä kuolen. Alex, arra ketkä mä oon. Kato, mulla on tämä ostettu. Joo, tämä. Mä oon ostanut tämänkin. Ja tämän. Ja tämän. Oh my god. Mut ootko ostanut tonne eteenpäin vai etkö? Ai tuon. No. Ei. En mä voi siinä. En mä sitä. No niin, nyt tää toimii. No nyt. Joo. Juttu, what do you like? Ei mitään vittua. En mä... Tuu tänne, Luffy. Come here, Luffy. Luffy, tuu tänne. Tässä on iso hevonen, mä ei oo oikein. Tuu tänne, Luffy! Ei oo oikein. Anu Reija! Ei, lopeta, Luffy. Lopeta. Katsokaa vai, mä lyön teitä, katsokaa. Aijaa! Oho. Sä kuolit, ei kuolit. Niin. Mut meillä on hevonen, no se on teidän, mut ei oikea vastuun. Ei oikea. Niin. No miks sä sanoit ton, ei oo pakko. Mitä? Hei Alex, haluatko nähdä jotain? No. Kato. Häh? Perin. Tuu tänne. Bibi. Mulla on bibi. Sä oot aina tää sister. Yeah.
Oma! Oleks mä oon antamassa sulle niin paljon rahaa? Tänne sekin ei äsken kiitti. Hän nimi on Mr. Business. Joo, ja hänen nimi on Agri tuossa hän. Ei, hän nimi on Mr. Business. Ja hänen nimi. Aika outo nimi. Mä annan sulle yhden euron. Eli onks tää mun game? Joo, tää mun game. Minkä? On. Tää. Oliko tämä viimeinen tai ei, jos se näin? Stop blast! Laskekaa, kuinka paljon hänellä elämää on, koska meitä... Ei oo pakko, miksi niin pitää? Koska, että meitä pitää vaan tarkastella. No silloin... Tää video on jo YouTubesta. No mä luulin, että... Mä luulen, että se on nyt... Että viis... Katsotaan. No niin, sitten Aleksin vuoro. Aleksi pelaa. Jee, minä olen onnea täällä elämässä. Hei, minun kitis. Kato, kato mitä tapahtuu, jos mä olen. Kato. Mä menen tonne ylös. Katkas, mä pääsen ylös tonne. Niin katsotaan, että tämän videon saa loppuun. Niin, ja elkä tietäkää, tai muuten mä kyllä tänne. Ei, tuo kätti vaan. Niin kato. Hei, tää oli joku muu! Se hyppäs. Hän pelottuu. Hei! So, step here to respond. Mä oon. Se ei tee mitään. Oh my god, ehkä hän puijastaa. Mitä mä kysyn? Hei, mä haluan tuota sähkö! Maksaa 2000. Enemmän kuin 200. 2000. Oh, princess. Oh, princess. Niin, 2000. Ei vaan, hän on niin vaikea. Nyt se koskee tästä aikaa. Ei tätä. My Mr. Business? Mä en ole Mr. Business! Ai jokin. Vaan. Mä Mr. Business on niin auto. Nyt on juokse hänen perään, että mä saan hänet tapaan. Oh, Mr. Business! Onko hänen jo Mr. Business? Tuo on TT. TT, mitä hän tarkoittaa? Ei tarkoittaa nimi. TT. Kato. Mä menen ylös ja ei kuka ampuu. Aleks, mene ylös. Koska näitä se yksitty. Ois se gorilla. Sitten älä liiku, älä liiku. On tää. Mitä ihmettä näyttäkäs? Se pöpöttää. Hei, katkas. Meillä on peppu sisällä. Hei, katkas kukin.
hauska, eli mulla on vieläkin ruoka. No. Mulla on kolme, koska Miksi ei riitä? Majo mennä ostaa, majo ostaa. Okei, mä jo äänet taas. Ski. Hey, you know, Mr. Busy. Mulla on kaksi. Ei mä oo tapannut ketään. Hei, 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 hei,